Moi Mia. Terve. Kerros vähän meille, että mikä on koneistoklubi? Laivakoneistoklubi. Kyllä. No siis laivakoneistoklubi on oikeastaan alusta asti, ei olla siis mitenkään hirveän vanha klubi. Tuossa mitä mä juuri kaivoin tietolähteistä, niin että 2017 ollaan niin aloitettu toiminta. Niin siis oikeastaan täysin tällainen niin profiloiduttu olemaan laivakoneistojen asiantuntijoiden tällainen tiedon välitysverkosto. Et ehkä se niin lähti tällaisesta enemmänkin tarpeesta, niin kun, tai oikeastaan sellaisesta tarpeesta, että korkeakouluissa, erityisesti Aallossa, kun laivakoneisto-opetus sitten sitä ei ollut sellaisenaan, mitä se on aikanaan ollut, niin sitten koettiin kuitenkin niin todella tärkeänä, että sitten olisi korkeatasoista osaamista sillä alalla. Niin siitä sitten tavallaan tämä verkoston luominen ja niin kun, toimintakin oli aika sellaista asiantuntijaseminaaripainotteista ja yhteistyötä niin kun, nimenomaan korkeakoulujen kanssa aluksi. Niin tämmöinen porukka. Ja sitten oikeastaan niin kun tällä hetkellä tavallaan ja alusta asti ollaan niin oltu ihan silleen, että me ei olla rekisteröity yhdistys, vaan täysin talkoovoimin toimiva vapaaehtoisten asiantuntijoiden yhteenliittymä, jonka tärkeimpänä oikeastaan tehtävänä on sitten järjestää tällaisia erilaisia tilaisuuksia, missä me sitten voidaan niin kuin jakaa tieto laivojen koneistoista erityisesti. Yeah. Ja teillä on nyt erityisesti etäsemmoja, seminaareja ollut. Niin kuin toiminta tavallaan pyörinyt aika paljon sen ympärillä, eikö näin? No joo, siis toki siis sanotaanko, sehän lähti pelkästään niin kuin koronasta. Että sinänsä siis oikeastaan aluksi oli tällaisia live-tapaamisia tai live-seminaareja, jotka oli siis muun muassa Aallossa järjestetty ja näin. Ja sitten on niin kuin MKK kanssa oli kanssa aikanaan järjestetty sit seminaareja, mitkä oli maksullisia. Ja silloin tavallaan se maksuliikenne meni sitä kautta, mutta sitten korkeakoulujen kanssa on pystynyt tekemään tämmöisiä yhteistilaisuuksia. No sitten tuli korona, asiat muuttu ja sitten tietysti siirryttiin luontevasti heti. No webinaarithan oli sitten tietysti maksuttomia ja sitä kautta helppoa järjestää, mutta toki tämä niin kun, ehkä silleen tärkeä asia näissä aina ollut se, että pystyy näkemään ihmisiä keskustelemaan, että se kuitenkin sellainen ei se niin kun, tavallaan ei ole se tärkein asia kuulla, että joku esittää jotain, vaan oikeastaan sitten se keskustelu, kysymysten esittäminen ja eihän sille ole tyhmiä kysymyksiä, mutta ihmiset ei yleensä kehtaa niitä tällaisessa virallisessa tilaisuudessa esittää, vaan nimenomaan kaikki se oheistoiminta, mikä siihen liittyy, niin se tietysti sit jäi vähän kaivelemaan, joten ehkä päästäänkin siitä meidän hyvään seuraavaan keskusteluaiheeseen, että ollaan vihdoin, ainakin mun puheenjohtajakaudella, ensimmäistä kertaa sit pitämässä tämä live-seminaari, niin sitä suurella ilolla odotetaan. Just näin, ja meillä on samat intressit siinä, eli Laradilla. Kerran vuodessa on yleensä ollut syyspäivät, mutta nyt sitten syksyllä järjestetäänkin teidän kanssa nyt yhteistyöseminaaria. Joo. Syyspäivät jatkuu konseptina kyllä, mutta nyt niistä tulee, mä en tiedä, syys-kevätpäivät, että keväällä sitten kokeillaan sitä taas. Mutta tosi kiva päästä tekemään yhdessä ja käytännössä työjako on ollut se, että me järjestetään enempi tai vähempi, niin kuin, miten se nyt sanoisi, tämä niin kuin, tapahtuma ja te järjestätte seminaariohjelman niin kuin periaatteessa tiivistettynä ehkä näin. Ja joo, kyllä ollaan niin kuin se tavallaan puhujat kontaktoitu ja niin kuin ollaan se mietitty se oikeastaan jo hyvissä ajoin. Ja itse asiassa toki otetaan seminaari, katsotaan miten menee, mutta siis kyllä uskon, että tämä olisi oikeastaan way to go varmasti niin kuin ainakin hyvin todennäköinen way to go myös, koska just että ehkä se niin kuin käytännön esimerkiksi rahaliikenteen järjestäminen tämmöinen, koska mitä välttämättä tulee kuluja, jos pidetään jossain muualla kuin jossain ilmaisessa tilassa. Kuitenkin halutaan siis järjestää jotain lounaita ja kahveja ja se on hirveän hässäkkä, jos jokaisen itse täytyy maksaa jossain ravintolassa. Niin kyllä se niin kuin in practice on varmasti niin kuin paras tapa. Hyvä treeni meille molemmille kokeilla yhteistyökuvioita. Mutta mites niin nyt sitten aiheena tietysti koneistopainotus, niin kuin meillä yleensä Laradin seminaareissa me ollaan totuttu, että puhutaan jostain tosi ajankohtaisesta aiheesta, mutta nyt sitten tietysti onko mitään ajankohtaisempaa kuin ympäristöasiat ja vihreät siirtymät ja näin, niin sen ympärillähän tämä meidän yhteissemmakin nyt pyörii. Kyllä, ja oikeastaan siis voisi sanoa, että
että koko tämä niinku laivakoneisto konseptina on myös niinku silleen, voisi sanoa, ja laivakoneistoklubinkin tavallaan se vastuualue, niin sekin on kyllä niinku ehdottomasti niinku laajentunut ja laajentumassa varmasti niinku enemmänkin nimenomaan siihen suuntaan, että me ei voida oikeastaan katsoa pelkästään sitä päämoottoria ja miten se sijoitetaan siihen laivaan, koska se on oikeastaan se koko laivan energiajärjestelmä ja tavallaan se polttoaine, että mistä se energia tulee, miten se saadaan mahtumaan sinne laivaan ja sitten toisaalta mitä ne kaikki siihen liittyvät prosessit on. Toisaalta onko laivassa merkittäviä energiaa säästäviä laitteita tai prosesseja, niin ne kaikki taas vaikuttaa sen koneiston tietysti suunnitteluun, se koko kokoonpanoon, niin siis sinänsä tämä niin kuin myöskin, ehkä meidän klubilkin on nyt tällä hetkellä sellainen pieni voisi sanoa, siirtymä tai semmoinen fokusalueen siirtymä ihan selkeästi tällaiseen niin kuin näihin vähän laajempaan kokonaisuuteen ja ehdottomasti tähän ympäristöystävälliseen meren kulkuun. Kauan sä muuten oot ollut puheenjohtajana? Niin, se on hyvä kysymys. Muutaman vuoden jo tässä näin. Ja tosiaan kuitenkin tällä niin kuin korona-ajalla, kun tuli tähän mukaan, niin ihan mukava nyt, että ollaan. No viimeksi meillä oli jo siis viime syksynä niin kuin meidän ensimmäinen, tai oli mun ensimmäinen tämmöinen live vuosikokous sentään, että okei, no niin. Ollaan jo vähän päästy kokeilemaan sitäkin puolta. Mutta se on siis totta, että ei niinku webinaarityyppisessä tapahtumassa siinä se keskustelu niinku lähde vaan lentoon. Et se on ihan sama mitä niin tekisi, mutta en ole vielä semmoisessa webinaarissa ollut, missä saadaan, niinku, tai ehkä kun siitä puuttuu just se tauko, vaikka joku lounas, tiedätkö, missä pääset ihan vapaasti keskustelemaan niin vaikka niin edellisistä niin esityksistä tai näin, niin se ei vaan jotenkin. Kyllä. No kyllä, ja sit, joo, ja siis kun se on niinku liittyy vähän sama asia kuin miksi mun mielestä meidän niinku ja minun ja sekä meidän tämän niin kutsutun toimintaryhmän, joka tässä klubissa sit järjestää näitä tilaisuuksia, niin niinku meidän mielestä tavallaan tämä nimenomaan aihekenttä laajentuu, niin se on niinku periaatteessa niin sama niinku niin. Nyt mun taas menee jotenkin ihan niinku ajatukset lentää taas niin jotenkin korkealla, mutta niin. Koko homman kore. Niin, se on vähän niin kuin hyvissä keskusteluissa. Niin, se on tavallaan se, että toki niin kuin, meillähän on esimerkiksi, mä otan tälle esimerkkinä, niin kuin se, että puhutaan, meillä oli vaikka polttokennovebinaari hetken aikaa sitten ja on ollut vaikka ilmastoinnin jäähdytys, niin periaatteessa se, että yhdestä ehkä laitteesta voidaan puhua, siitä voi tulla webinaarissa kysymyksiä siihen liittyen sille esittäjälle, mutta sitten toisaalta, kun me halutaan niin kuin tästä tarkoitus tavallaan laajentaa niihin, että oikeastaan, että sä voit valita sen oikean prosessin, sen oikean moottorin tai polttokennon tai akuston, niin se on niin kuin sun pitää ymmärtää hirveästi siitä taustasta, niin siinä on paljon sellaisia kysymyksiä, mitä sä ehkä haluat kysyä alan asiantuntijoilta, niin siinä mielessä tietysti se yleinen keskustelu ja sitä kautta ihmisiin tutustuminen ja sitten tämä tämmöinen perinteinen verkostoituminen, niin se on se oikeastaan se, mitä tietysti halutaan niin kuin edesauttaa tällaisissa. Niin se jää niinku tavallaan tietysti aika köyhäksi tuollaisessa webinaarissa, että niinpä. Vaikka ihan hyviä kyssäreitä siellä on tullut siellä keskustelussa. Niinpä, usein aika just niin kuin sanoit, sellaisia tietysti spesifejä tavallaan, niin kuin, että mikä on tämän tuotteen elinkaari, jotain niin kuin tosi tämmöistä tarkkaa. Mutta niin. Mites teidät löytää Laivakoneistoklubin? Miten pääsee niin kuin mukaan webinaareihin? Niin, no se on, joo, hei hyvä, että kysyt. Siis esimerkiksi LinkedInissä meillä on ryhmä. Joo. Löytyy ihan Laivakoneistoklubi nimellä, niin sinne suosittelen suuntaamaan, koska sieltä löytyy, sinne voi siis klikkaa messiin ja siellä on meidän keskustelua ja sitten löytyy myös linkki, jota kautta pääsee meidän sähköpostilistoille vastaavalla muutamaan kysymykseen. Sähköpostilistalla ohjattavassa kutsun webinaareihin, niin joita varmaan teillä on jatkossakin, vaikka nyt live-tapahtumaa yhdessä kokeillaan. Niin Kyllä, siis sieltä, että oikeastaan se meidän toiminta siis tavallaan ja se koko homma pyörii sen ympärillä, että tietysti se linkkarissa voi käydä keskustelua, sitten sähköpostilla lähetetään sitten aina niin kuin kutsuja tapahtumiin käytännössä, eli näihin webinaareihin ja tällaiseen tapahtumiin, ja toivottavasti sitten on saataisiin siitä se, mitä ehkä niin kuin itse tässä ajattelin, että olisi hyvä saada sellainen taas niin kuin säännöllinen tietynlainen tai ehkä semmoinen niin kuin tyypillinen vuosikalenteri, minkälaisia tapahtumia meillä on, niin se helpottaa, että ei tarvitse tietyllä tavalla aina sitten lähteä nollasta ja miettiä sitä pyörää uudestaan, että olisi ehkä jonkinlainen säännöllinen. Just näin. Niin. Se kyllä tuo rakennetta varmasti. Muistatko sä ulkoa paljon, teillä on sähköpostilistalla suunnilleen porukkaa?
Siis suunnilleen noin 200 henkeä. Et sehän niin kuin kokee sinne, tulee lisää. Toki sitten ihmiset vaihtaa duuneja sellaisiin, niin sitten se on vähän niin kuin, mutta siis semmoinen parisen sataa kyllä. Et sekin, ja siis täytyy sanoa silleen, että kun aluksi tietysti oli näitä live-tilaisuuksia tällaisia, niin silloin puhuttiin, että meitä oli ehkä semmoinen, ja tietysti livenä muutenkin paikalle pääsi ehkä keskimäärin vähemmän, että jotain kymmeniä ehkä, parhaimmillaan olisiko jotain 50, niin kyllä sitten noissa webinaareissa on ollut sit kuuntelemassa niin kuin 150 esimerkiksi välillä. Että kyllä sille niin kuin, tuntuu, että ainakin ne aiheet, mitä ollaan käsitelty, ne on just näitä ajankohtaisia. Ei ne ole pelkästään, siis ollaan tietysti puhuttu moottoreista, niin kuin, mutta siis kaikenlaisista niin kuin just näihin laivan energiajärjestelmiin liittyvistä ja päästöihin ja tuleviin päästömääräyksiin ja tällaiseen liittyen. Niin mä lainaan sua paljon itse asiassa, koska sä sanoit joskus, että ei tämmöistä tietoa niin kuin saa mistään suomeksi. Niin, saan niin se on semmoinen, niin, mikä mun mielestä yhdistää intressejä tietyllä tavalla, vaikka tarkoitus niin ei ole syrjää ketään täällä Suomessa työskenteleviä laiva-alan ihmisiä, mutta se on niin harvinaista herkkua, että pääsee suomeksi niin kuin keskustelemaan yhtään mistään, mikä liittyy laivoihin, niin sitten jotenkin molemmat ollaan tehty sitä. Niin. Ja nytkin meillä on kyllä yksi esitys englannin kielellä seminaarissa, mutta se on kyllä, taas sitten niin kuin ihan ok kanssa. Että no se me ehkä halutaan, että se vetymoottorimies puhuu mieluummin englantia kuin Just näin. Mutta siis joo totta kai, että siis mä itse näen silleen, että varsinkin webinaareissa on erittäin hyvä, että vedetään ne suomeksi, kun vaan pystytään, koska tavallaan webinaareissahan saat niinku sitä niinku pilvin pilmein tarjolla kyllä maailmalla sitten englanniksi. Et toki niinku mä sanoin, että se olisi välttämättä kiven hakattua tämmöiset live-tilaisuudet, että täytyykö ne aina olla suomeksi. Koska totta kai silleen meillä kaikkien meidän firmoissa on paljon ei-suomenkielisiä kollegoja, mitä tietysti tuntuu vähän. Ja sit vielä tämä opiskeluulottuvuus, niin en mä niinku näe sitä minään itse tarkoituksena, että kaikki just on aina suomeksi. Et yhtä hyvin voisin nähdä, että pidetään myös jotain. Sekä että. Niin, esityksiä voisi olla myös englanniksi ja sitten se keskustelu kuitenkin voi tapahtua sit sillä kielellä, mitä ihmiset valitsee. Että tämä nyt on tämmöinen oma näkemykseni asiaan. Sama ajatus meillä, että näin me ollaan toimittukin, että vaikka meidän 50-vuotisjuhlasemmassa oli englanninkielinen esitys ja vaikka oli niinku kahdella kielellä, niin se toimi mun mielestä tosi ok. Mutta sitten yhteissemmassa, niin nyt teille ei illanvietto ole liittynyt teidän tapahtumiin niin paljon aikaisemmin, niin nyt sitten. Niin, tai on siinä ehkä jonkunlaista tapahtumaa ollut, mutta toki se on aina sitten vähän silleen pienimuotoisempaa, että nyt pystytään vähän upgradeamaan tässä suhteessa. Me ollaan jotenkin koettu, että seminaari, jos päättyy tämmöiseen niin kuin yhdessä syömiseen ja vähän pidempään vietettyä aikaa, niin se jotenkin vielä vapauttaa tunnelman niin kuin, ja tuo porukan yhteen. Että se on kiva päästä yhdessä tekemään. Mä luulen, että tästä tulee hyvä juttu. Joo, ehdottomasti. Hyvä tunne ja siis varmasti uskon ainakin tällä hetkellä henki on kyllä vahvasti meidänkin klubissa, että olisi hyvä niin kuin jatkaakin tällaista niin kuin yhteistyötä. Joo, ajattelee, että kun laiva-alan aikaisemmin puhuttiin myös siitä, että piirit on niin pienet jotenkin, niin sitten, että jos on kaksi kerhoa, niin mikä on luonnollisempaa kuin vetää välillä samaa suuntaa, että tästä ehdottomasti. Katsotaan, saadaanko uusi perinne aikaiseksi. No kyllä, joo, kyllä mä uskoisin. Että, ja mun mielestä niin kuin ehkä mä näkisin sen silleen, että tämä niin kuin laivakoneistoklubi, joka sitten niin kuin varmasti just tämä, kuten sanottu, aihekenttäkin tässä niin kuin pyörii hyvin paljon niin kuin tämän tyyppisten niin kuin energiajärjestelmien ympärillä, niin varmasti niin kuin se, että me profiloidutaan jatkossakin olemaan tämmöinen eräänlainen asiantuntijasiipi, mikä pyrkii sitten saamaan näitä niin kuin tätä sisältöä ikään kuin aika keskittyy sisältöön ja sitten toisaalta se on hienoa, että pystyy tekemään näistä tilaisuuksissa yhteistyötä. Niin se varmaan itse asiassa tuo semmoista synergiaa niin kuin meille molemmille just näin näihin tapahtumiin, että ei näitä niin kuin talkootyötä tekeviä ihmisiä nyt ihan liikaa löydy silleen. Niin kuin, ja myöskin toisaalta ihmisille aikaa kalenterissa kaikenlaisille tilaisuuksille, niin totta kai pistetään vaan niin kuin synttyyt yhteen. Just näin. Pitkä veto loppuun. Mitä veikkaat, paljon meille tulee semmoan kävijöitä? No, kyllä se niin kuin 100kin olisi silleen ihan mahdollinen. Se olisi hyvä tavoite. Ja lähdetäänkö siitä, että 100 tulee? Kyllä me siihen pyritään. Ja siis sinänsäkään se niin kuin laatu kuitenkin silleen niin kuin on se, mitä se ensisijaisesti panostetaan. Ja niin, se on jo taattu. Se on jo taattu näillä esiintyjillä. Mutta meille tulee hyvä semma ja kaikkea vähän syksymällä, nyt on vielä kesä päällä, mutta tää nyt, tästä lähtee ilmoittautuminen auki ja kaikki. Sillä ilmoittautuminen auki. Valmis. Nyt. Joo, kaikki messiin. Just.
Tiedätkö ainoa, mitä mä oon vaan miettinyt, mikä jotenkin huvittavaa näissä laivapiireissä? Kuitenkin sillä tavalla Suomen laivanrakennus hän pyörii hyvin vahvasti tuolla Turussa. Niin. Mutta nyt meillä on niinku kaksi tällaista niinku stadilaista muijaa vetämässä näitä klubeja. Mun mielestä on aika hyvä juttu. Niin. Vähän erilaista. Mitä ihmettä? Ei se painosta aina kaikissa asioissa Turun suunnalla. Ihan totta. Joo. Hyvä huomio. Joo. Mutta hei, kyllä turkulaiset vessillä kanssa. Turkulaiset lämpimästi tervetuloita. Helsinkiläiset, raumalaiset ja kaikki laivanrakennus. Kyllä, kyllä. Ja siis itse asiassa, niin ja sitten jotenkin jos me vaan kelaan tälleen niin kuin yleisesti, kun tässä keskustellaan, niin siis tavallaan tämä meidän koko meriteollisuus on aika niin kuin iso poppoa. Siis meillähän on niin kuin kymmeniä tuhansia periaatteessa Suomessa, jotka on työstöalalla ja sitten kun ajatellaan, että Vaasassa on niin kuin paljon tätä niin kuin erilaista energiansäästöä ja tietysti näitä moottoreita ja tällaista, niin sinänsähän tässä olisi hienoa, että saataisiin mahdollisimman paljon niin kuin tavallaan aktivoituu porukkaa sieltäkin päästä. Hyvä pointti. Et todellakin kaikki mukaan. Just näin. Et. Hyvä tulee. Syksyllä nähdään.